tänään maanantaina sitten ovat irrotelleet tuon takapuskurin ja hiontaa tehneet täällä. Ilmeisesti kissa on tehnytkin kaikki homman. Joo, tässä on vielä jonkun verran hiottavaa on. Kattoja, nokkapeltiä, tulokarit. Ja toinen onkin jo. Joo. No, siinä vielä muutamaksi päivää ennen kuin pääsee pohjia tekemään, kun peittelykin täytyy tehdä vielä. Toi puhallus, hiekkapuhallusteltan juttu on vähän edistynyt. Töiden jälkeen paljon heikkää tekee mitään, mutta kävin pyöriä ostamassa ja virittelen tuohon kiinnityksen tuohon jalkaan. Ja kaksi jalkaa on jo lyhennettykin. Sen verran testasin, että pösilö ei mahu alle. Ja tähän täytyy sitten tehdä varmaan toi säätö sitten, että saa sen korkeammalle, kun sen on saanut tänne sisälle. Niin kun tosiaan aikomus on saada se tähän montun puolelle sitten aina työnnettyä, kun auto hiekka puhaltelee ja pölyn poisto tapahtuu näiden putkien, eli kaksi noita imureita. Ja ne putket vaan pitää tuonne sisäpuolelle sitten, niin sen verran pölyt lähde pois. Että luulisi onnistua. Ei tuota tiedä ennen kuin kokeilee. Ei mennä siitä. Joo. Tehän tuota joudun menemään sisälle. Joo. Niin, täällä on hionta loppusuoralla. Hauskaa ja kiva. Kun jättää kaiken ton valheen pois, niin lauseesta, niin niinhän se on, että tästä kun tuota niin. En mä muista mitä se meni. Mitä se meni? Tuosta kun jättää vittuilun pois. Kun ostaa kaiken paskapuheen, niin ei jää muuta kuin suu auki. Niin. Niin, tää niinku alkaa olla loppusuoralla. Onko tässä enää se puoli enää? Tää on tämmönen pieni osuus. Hetki, noin listat ja kyljet ja ovet ja lukarit, konepelti, takakontti ohjattu. Niitä oot sä vetänyt, mutta oot sä rankassut melkein kaikki nää karhunkielet. Tuossa on oikeesti sulla enää yksi jäljellä vai onks siellä? Tää on työ paljon, tässä on ihan hirveesti kaikkea. Joutuu hinkuttaa samaa kohtaa, kun tää on ihan niin tänne tätä ihmepintaa. Ei oo, siellä on sitä. Kormu. Täällä on näköjään lehti, kun tässä no nyt kun on inventaario tehty. Joo, siellä oli. Rupesin jo melkein morkkaamaan lähettäjää, että kyllähän se oma moka oli sitten kuitenkin. Niin. Nyt rupeaa olemaan kaaretkin hiottu viimeistä vielä. Linda lähti jo vaihtelee vaatteita sisälle, mutta mä ajattelin, että mä hoidan tämän, niin joo. Ei tarvi. Niin toi jää sitten. Joo, puskuri jää vielä. Juu, puskuri jää huomiselle ja
huomiselle ja tota, oven kahvat. Sitten ei tainnutkaan olla. Niin, spoileri on vielä. No, sitähän teidän täytyy siivota. Joo, siivoamista tässä riittää, että ihan varmaan sitten. Ja sitten noi, ne osat, mitä ei maalata, niin mieluummin täältä kokonaan pois. Joo. Että ilman ne on, kun täällä ettei ole väliä muutenkaan, niin... Mut sitten on toi... Näiden puskurien maalaaminen, mähän siis pistän PT pois tästä. Joo. Niiden maalaaminen, niin tota... Kun ne on tarkoitus maalata sitten irrallaan. Joo. Niin siinä on vähän haastetta. Joo, näin mä vähän veikkaan kanssa. Saakohan niitä roikkumaan mistään puomista tolla tota... Tolla jollain rautalanka kehyksellä viritelmällä. Ei noita, kun ne täytyy olla tukevasti, ne heiluu ja huojuu, niin siitä ei tule. Joku pienet esineet roikkumalla vielä menee, mutta joo. Kyllä noita täytyisi olla niin kuin telineellä, että täytyy katsoa sitä sitten. Tähän montullehan täytyy saada taas ne lavat ja lavat suojaksi, että saa tähän sitten niille viritettyä jotakin. Jos olet tässä tulossa, niin mä teen sulle tilaa. Joo, ei tässä kun tuolta pääsin, mutta... On kyllä hieno nähdä, että minkälainen tästä tulee. Kiitos vielä mahdollisuudesta. Että joo, ei mitään. On ihan supersiistiä. On sitten kiva. Tietysti nyt se kohta pitää ruveta kaivaa jo Mersua tallista, mutta... Mersua tallista, mutta että ensi kesänä niin pääsee sitten tekemään vielä jotain viime hetken muutoksia. Itsellähän kävi